Terveisiä Lapista ja hyvää alkanutta vuotta. Viime kesä oli itselle oikeinkin opettavainen ja mieleenpainuva. Viime kesässä siisteintä oli se, että työt on jatkunut näinkin pitkään. Tietenkin yksi mieleenpainuvimmista hetkistä kesältä oli myös VKD-päätösseminaa. Työnantajille haluaisin lähettää sellaisia terveisiä, että antakaa rohkeasti vastuuta kesätyöntekijöille ja opettakaa heitä. Ja vaikka he kyselevät paljon, niin pyrkikää opettaa heitä, että he on kuitenkin tullut oppimaan sinne ja koulussa ei välttämättä opi kaikkia, mitä sillä työelämässä tarvitaan. Ja vastakohtaisesti niin kesätyöntekijöille ottakaa ne haasteet vastaan avoimin mieliin ja tarttukaa niihin. Kyselkää paljon. Joka työpaikassa on varmasti paljon hyviä henkilöitä, jotka mielellään tukee ja kertoo työtehtävistä ja miten ne tulisi helpoiten tehtyä. Ei kai tässä muuta, mukavaa talven jatkoa ja odotellaan innolla tulevaa kesää.